Nyt jää taakse pieni Vauclingshofenin kylä ja suuntaamme kohti Ranskan, Alsacen, Viinilaakson helmeä, Rikueveriä. Tämänpäiväinen 23 kilometrin siirtymä on kuin suoraan Ranskan ympäriajon etappikirjasta. Kumpuilevia viinitarhoja, tiukkia mutkia ja keltaista aurinkoa. Tämän matkakokemuksen tarjoaa Turvatec. Tour de France-pyöräilijät ovat valloittaneet nämä maisemat usein. Ja nyt on meidän vuoromme, mutta tällä kertaa ilman kirivaihdetta. Meidän maali ei siis ole palkintopallilla, vaan keskellä köynnöksiä France Passion viinitilalla, missä palkintona meillä on hiljaisuus viiniköynnösten välissä ja ehkä lasillinen paikallista käsityötä. Tältä näyttää, kun elää karavan unelmaansa. Ranskan viiniriveillä sitä villiintyy aivan. Tämä ei ole vain yksi Alsacen kauniista kukkuloista. Paikalliset tuntevat tämän nimellä Blutberg, verivuori. Talvella 44 täällä ei näkynyt viinitarhoja, vaan pelkkää tulta ja verta. Tämän kukkulan laelta pystyi siis hallitsemaan isoa osaa Alsacen laaksoa. Sikolsheimin nekropolilla lepää 1600 sotilasta, jotka maksoivat vapauttamisesta korkeimman hinnan. Täällä on rinnakkain ristityt, muslimit ja juutalaiset, jotka taistelevat saman lipun alla. Tämän kukkulan tarinoita voit lukea kirjoista, mutta paikan päällä tuntuu historian paino joka henkäyksellä. Pyöräretki jatkuu kukkulalle jos toisellekin, ja juuri tällaisten kohteiden löytäminen on meille suuri unelma tässä matkailussa. Tiedostamme, ettei kaikilla ole tilaisuutta tähän ja kokea tätä vapautta, minkä vuoksi tunnemme itsemme todella onnekkaiksi. Me kerettiin käymään parikin kertaa Rikueverissä yhdessä Alsacen ja koko Ranskan kauneimmista kylistä. Tätä kutsutaan usein Alsacen viinitarhojen helmeksi.
vaikea uskoa, että nämä värikkäät ristikkorakenteiset talot ja kapeat mukulakivikadut eivät ole lavasteita. Tämä on elävä kylä, jossa on asuttu ja tehty viiniä jo satoja vuosia. Vaikka kylä näyttää suoraan satukirjan sivulta, näiden ikonisten julkisivujen takana sykkii yhä tavallinen arki. Noin 1000 asukasta kutsuu tätä ulkomuseota kodikseen, hoitaen samoja viinitarhoja kuin heidän esi-isänsä 1500-luvulla. Rikueviiriä ympäröi keskiaikaiset muurit, ja sen ikonisin maamerkki on 25 metriä korkea Dolter-torni. Se toimi aikoinaan sekä vartiotornina että kaupungin porttina. Slowly we take on phosphorescence, vivid in the bond, phosphorescence. Midnight halos twist tied together, turning so close together. Midnight twist tied together, turning so close together. Slowly we take on phosphorescence, vivid in the bond, phosphorescence.
Iltapäivästä käytiin Frans Passion viinitilan myymälässä tukemassa paikallista yrittäjää, jonka jälkeen onkin mahtava nauttia hienosta auringonlaskusta viinitarhojen keskellä. Ja seuraava pysäkki on Plinswiller. Tilaa kanava, niin pysyt matkassa. Nähdään piakkoin.